Hei vaan, mä oon Mahi ja tänään tehdään tämmönen 3D-tekstiefekti, jossa nämä kirjaimet menee tavallaan toistensa sisään. Eli tää on aika helppo tehdä ja silti ihan hienon näköinen. Aloitetaan luomalla uusi tiedosto, joko Ctrl+N tai tiedosto uusi. Ja laitetaan leveydeksi pikseleitä 512 ja korkeudeksi kans 512 pikseliä. Resoluutio 72 pikseliä per tuuma. Väritila pidetään RGB ja 8 bittiä. Ja sitten OK. Nyt aloitetaan luomalla liukuväritausta eli G-näppäin, tai jos teillä on maalipurkki valittuna, niin Shift G. Sitten muokataan tätä liukuväriä eli valkoisesta tämmöiseen vähän tummemman harmaaseen, eli olisiko C0, C0, C0. OK ja OK. Sitten otetaan tää tämmönen ympyrä liukuväri, eli se on toinen noista liukuvärimahdollisuuksista. Ja vedetään ihan oikeasta yläkulmasta ihan vasempaa alakulmaa. Niin nyt tänne oikeaan yläkulmaan tulee tuollainen vaalea alue ja muualla on sitten tämmöistä vähän tummempaa. Sitten luodaan meidän tekstit, eli tekstityökalu T. Ja mulla on tällainen fontti kuin Nyvis Bold, mutta periaatteessa mikä vaan fontti käy, mikä on vähän sellainen paksumpi. Tai ei tarvitse olla edes paksu, mutta näyttää hienommalta, jos on paksu fontti. Ja sitten semmonen, missä ne kirjaimet mahtuu menemään niinku tosta lävitse jostain, tai takaa tai eestä tai jotain muuta vastaavaa. Eli mä laitan linkin tähän Nyvis Boldiin descriptioniin, voitte sieltä ladata sen. Fonttikoko, tää vähän riippuu fontista, mutta mulla on 300 pikseliä ja anti-aliasingi pehmennä. Sitten väriksi tulee tämmönen kuin, no se onkin jo siinä, 66BBFF. No niin, sit kirjoitetaan iso M-kirjain, tai no, te voitte toki minkä kirjaimen haluatte, mutta mä laitan M, koska mä kirjoitan Mahi Productions MP. Ja siitä tehdään yksi taso, sitten tehdään kokonaan eri tasolle tää toinen kirjain, eli P. Ja tähän tulee eri väri, tähän tulee tämmönen kuin 0088FF. Ja sitten painetaan OK, ja okei. Noin, nyt meidän pitää asetella nämä kirjaimet silleen, että M menee tavallaan ton P:n läpi, eli näin, jolloin nyt se M pystyisi tulee tosta P:n sisältä. Sitten painetaan Ctrl+T, niin tulee nämä muunnosreunukset. Ja nyt me voidaan kääntää tätä M vähän. Käännetään sitten kellon myötä, tai niinku myötäpäivää, ja sitten tehdään sama P:lle. Ctrl+T, ja käännetään tätä vastapäivää. Ei ihan noin paljon. Ja nyt asetellaan nämä jotenkin miten tykätään, eli vaikka tohon. Sitten OK, tai Enter. Siirretään nämä vähän keskemmälle. Mun mielestä tämä M on vähän liian vinossa, niin me käännetään vähän takaspäin. Eli noin. Ja okei. Nyt meidän pitää saada tähän se efekti, että tää on niin aluksi 3D-efekti, eli meidän pitää tehdä näistä kolmiulotteisia. Siihen on monta tapaa, mutta tehdään tälle, että me kopioidaan tasoa aina niin kuin yhden vasemmalle ja yhden ylöspäin, jolloin siitä tulee sellainen syvä tonne vasemmalle ylös. Ja nopeiten saadaan kopioitua, kun painetaan Alt-pohjaa ja näpäytetään vasemmalle nuolinäppäintä. Nyt tää kopioi ton M-tason ja siirrä sen kopioon yhden pikselin vasemmalle. Sitten painetaan ylöspäin nuolinäppäintä, niin se nousee yhden pikselin ylöspäin. Ja toistaa tää niin monta kertaa, että me saadaan sellainen kiva 3D-efekti. Mä teen nyt 10, koska jos nyt teillä on nämä resoluutiot, niin 10 on hyvä. Nyt meillä on 10 kopioa, valitaan ne kaikki, eli klikatkaa ylimmästä ja selkeä Shift pohjassa alimmasta kopiosta. Sitten Ctrl+E, se yhdistää nämä kaikki tasot yhdeksi tasoksi ja nimetään tää vaikka M3D. Nyt tehdään sama P:lle, mutta koska tää on eri kulmassa, niin tässä pitää olla myös toi 3D-efekti eri kulmassa, niin me tässä nostetaan joka toinen ylös ja joka toinen menee vaan vasemmalle. Eli vasen, vasen ylös, vasen, vasen ylös, vasen, vasen ylös, vasen, vasen ylös, vasen, vasen ylös. Eli me luotiin vasemmalle yksi, sitten vasemmalle toinen ja nostettiin se kopio ylöspäin. Tässä niinku joka toinen vasemmalle ja joka toinen sitten nostetaan ylös vielä. Ja nyt yhdistetään nämäkin kaikki tasot samalla tapaa, Ctrl+E. Vedetään se tonne P:n alapuolelle ja nimetään tää P3D. Okei, mun nyt tästä ei vielä kunnolla erota, että on 3D, eli meidän pitää saada tähän se 3D-efekti. Ensin muokataan näitä pintatasoja, eli tätä meidän tekstin pintaa, tää alkuperäinen tekstitaso. Eli tuplaklikatkaa siitä tosta M perästä, eli ei tästä tekstistä itsestään, vaan tuolta perästä, missä ei lue mitään, niin aukeaa nämä sekoitusasetukset tai tason tyylit. Toinen vaihtoehto on, että mennään taso, tason tyyli ja sekoitusasetukset.
Ja täältä valitaan nyt liukuväripeitto. Ja me halutaan tämmönen kuin valkoista valkoiseen. Ja täältä ylhäältä näitä mustia, nämä on peittävyys, niin täällä ihan vasemmassa reunassa tiputetaan peittävyys 0%. Ja oikeassa reunassa pidetään 100. Sitten vaihdetaan kulma tonne 60 asteeseen. Ja siinä se olikin. Nyt voidaan tiputtaa peittävyyttä vähän. Tiputetaan johonkin ehkä 85. Ja ok. Nyt tuohon meidän M-kirjaimeen tuli tuollaista 3D-tyyliä, eli tuolta oikealta ylhäältä tavallaan paistaa toi valo, niin nämä reunat on tällaiset tummat. Ja nyt me halutaan kopioida tää sama tuohon P-hen. Me voidaan toki tehdä se sama tälle, että P ja liukuväripeitto ja muu vastaava. Mutta nopeampaa on kopioida suoraan toi FX tuolta perästä. Eli toi FX vaan kertoo, että mitä tehosteita tässä on, niin vedetään se tuohon P-hen alt-pohjassa. Eli jos me normaalisti vedetään se P-hen, niin se vaan siirtyy tuohon P-tasoon. Mutta jos me alt-pohjassa vedetään se tuohon P-hen, niin se kopioituu siihen tasoon. Nyt me halutaan muokata sitä vähän, tuplaklikataan tuosta liukuväripeitosta. Mä en halua ihan noin kirkasta, niin tiputetaan tää 70%. Ja ok. Noin, toi on hyvä. Nyt me halutaan vielä pieni 3D-efekti näihin meidän itse 3D-tasoihin. Eli tuplaklikatkaa tästä M3Dstä tai hiiren oikealla ja sekoitusasetukset. Lisätään tähän viiste ja korkokuva. Täällä on hyvä tehdä 3D-tyyli. Eli nyt laitetaan tää kulma 60 astetta ja toi 30 astetta onkin ihan hyvä. Sitten vaihdetaan koko paljon isommaksi 20 pikseliä. Varjostuksen tila 15 tai 20. No joo, tollai 20-30%. Mä otan 25%. Ja vaihdetaan normaaliin tää varjostuksen tila. Korostuksen tila myös normaali ja peittävyys 90%. Nyt jos me halutaan tästä vielä vähän tummempi, niin mennään kirkkausrajaa, laitetaan se päälle eikä muokata ollenkaan. Eli tää ensimmäinen näistä ja alue 50%. Sitten painetaan OK. Nyt kopioidaan tää tuohon P:n 3D-tasoon, eli samalla lailla alt-pohjassa raahaatte ton FX:n tähän P:hen. Ja nyt niistä molemmista tuli tällaiset 3D-kirjaimet. Nyt meidän pitää vähän uudelleen asetella näitä, koska toi M ei enää meekään P:n läpi, niin siirretään P:tä vähän vasemmalle. Meni jo vähän liikaa, eli tossa suunnilleen. Noin, nyt meidän pitää saada se tuntuma, että tää M:n viimeinen viiva menisi tavallaan ton P:n alapuolelle, ja se me saadaan helpoiten layer-maskeilla, eli valitaan tää ylin M-taso, ja sitten klikataan tosta, tosta ikonista Control-pohjassa, ja se tekee valinnan tähän meidän tason ympärille. Sitten Control-Shift-pohjassa valitetaan toi M3D-tason ikoni, niin se tekee valinnan myös siihen ympärille. Eli nyt sillä on näiden molempien ympärillä valinta. Sitten painetaan tosta layer-maskista, niin se luo siihen maskin. Sitä ei nyt näe muuta kuin tuolta näkee, että valkoinen on sitä aluetta, mikä näkyy, ja musta on sitä aluetta, mitä ei näy. Eli nyt meidän pitää värjätä tosta P:n päältä mustaksi tää meidän layer-maski. Se käy helpoiten silleen, että valitaan tää P-taso samalla tapaa Control-pohjassa ensimmäisestä ikonista, Control-Shift-pohjassa toisesta. Ja nyt kumminkin, jos me nyt värjätään tää mustaksi, niin sitten täältä ylhäältäkin se menee P:n alapuolelle, mutta me halutaan, että vaan alhaalta. Ja toi me saadaan helpoiten poistettua monikulmiolassolla tai ihan normilassolla, ei sillä ole niin väliä. Painatte altin pohjaa sille, että tuohon tulee toi miinus tuohon teidän kursorin viereen. Ja sitten vedätte vaan näin. Eli tää alue me halutaan pois. Noin, nyt meillä on valittuna vaan toi alue. Ja me halutaan, että tolta alueelta se on P:n alapuolella, niin nyt me painetaan D. Se resetoi meidän värit, eli valkoinen ja musta. Sitten me painetaan Control ja Backspace. No, nyt se ilmoittaa jotain virhettä. Control Backspace. Ja nyt se meni mustaksi tuolta layer-maskista, eikä tässä enää näy sitä. Nyt pitää vaan tehdä toi sama tuolle 3D-tasolle, koska tästä näkyy vielä toi 3D-taso. Ja se saadaan helpoiten, kun painetaan alt-pohjaa ja raahataan tää layer-maski tohon M3D. Ja nyt jos me katsotaan normaalisti, niin nyt ne näkyy tolle, että toi M menee tavallaan tonne P:n sisään suoraan. Okei, nyt enää puuttuu pari varjoa, niillä saadaan vielä lisätä 3D-efektiä ja niillä me saadaan sellainen efekti, että tää leijuu tavallaan ilmassa tää teksti. Eli luodaan varjo näistä kaikista tonne taustalle, eli sellainen MP-varjo, missä on molempien varjo tuolla taustalla. Sen saa helpoiten kun menee taso, monista tasot, sille että teillä on kaikki nämä 4 tasoa valittuna. Sitten OK, painetaan Ctrl E, se yhdistää nämä kaikki tasot yhdeksi ja nimetään tää vaikka MP-varjo. Okei, nyt raahataan tää varjo ihan alimmaksi
ja värjätään se mustaksi, eli hiiren oikealla ja sekoitusasetukset. Annetaan tälle väripeitto ja musta väri. Sitten OK. Nyt vedetään tätä Shift-pohjassa, tai no ei tarvitse olla Shift-pohjassa, vedetään vaan hiirellä vähän tänne kauemmas tosta MPstä, että se on tavallaan tuolla takana. Tiputetaan peittävyys 40%, ja nyt me halutaan, että on sellainen sumea, koska varjot on yleensä vähän sumeita, niin mennään suodin, sumenna ja Gauss-sumennus. Ja enemmän kuin 5 pikseliä, olisiko 9 pikseliä on ihan hyvä, eli mä laitan 9 pikseliä, ja itse asiassa tää 40% on vähän liian tumma, mä tiputan 30%. Noin, nyt puuttuu enää pari varjoa, eli periaatteessa tää M langettaa tuohon P päälle varjon, siinä kohtaa missä M on P:n yläpuolella, ja P langettaa M varjon siinä kohtaa missä P on M yläpuolella. Eli meidän pitää tehdä ne varjot. Ensin tehdään tästä M:stä varjo, eli kopioidaan tää M-päätaso, Ctrl J. Se luo kopion siitä. Nyt poistetaan tästä layer maski, eli raahatkaa se vaan tonne roskikseen. Ja poistetaanko tasomaski? Poista. Sitten poistaa myös nämä tyylit tästä, eli hiiren oikealla ja pyyhit tasotyyli, ihan alin. Ja nyt tuplaklikatkaa tästä ikonista, niin päästään vaihtamaan tätä väriä. Vaihdetaan se mustaksi, koska varjon pitää olla musta oletettavasti. Ja sitten nimetään tää M-varjo. Vedetään tonne alaspäin, eli nyt se on M ja P:n välissä. Sitten painetaan pari vasemmalle ja pari alaspäin. Mä painoin kerran shiftia vasemmalle ja kerran shiftillä alaspäin. Sitten mennään suodin, sumenna ja Gauss-sumennus. OK. Me ei haluta tästä ihan noin sumeita, koska se on paljon lähempänä kuin toi taustaveri tuolla. Tää voidaan... No tää voi olla se 5 pikseliä. No joo, 4 pikseliä. Sitten OK. Nyt mietitään, että mihin kaikkialle me halutaan tämän varjon tulevan. Eli vaan P:n päälle niistä koista, missä M on P:n yläpuolella. No, M on ainoastaan tossa alueella, P:n yläpuolella. Eli kaikkialta muualta se pitää piilottaa. Ensin piilotetaan se silleen, että se on ainoastaan P:n päällä. Eli valitaan nämä P-tasot, Ctrl pohjasta toisesta ikonista, Ctrl Shift pohjasta toisesta. Sitten luodaan tasomaski tosta neliöstä, missä on toi ympyrä keskellä. Ja nyt sitten se näkyy vaan P:n yläpuolella. Ja enää me halutaan poistaa tosta, missä se niinku ei kuuluisi näkyä. Ja helpoiten me saadaan, kun valitaan brush, eli sivellin, ja värjätään se mustalla värillä. Vaihtakaa teidän pääväriksi musta, D:llä resetoidaan värit, X:llä vaihtaa mustaa. Sitten tehdään pienempi sivellin, alt-pohjaa ja vetäkää hiiren oikean näppäin pohjassa vasemmalle. Ja nyt vaan värjätään tää musta alue tästä, mitä me ei haluta. Noin, siinä se olikin, eli nyt M langittaa P-varjon, ja enää puuttuu se, että P langittaa tonne M-jalkaan varjon. Ja se me saadaan kopioimalla tää P-taso. Värjätään tää mustaksi. Poistetaan tasotyylit. Nimetään tää P-varjoksi. Suodin, sumenna, Gauss-sumennus ja sama 4 pikseliä. Nyt on kumminkin se ongelma, että on M alapuolella tää varjo, jolloin se ei näy, jos me vedetään sitä vasemmalle ja alas, vaan meidän pitää viedä tää M yläpuolelle. Nyt sanotaan, että tää näkyy vain niissä kohdissa, missä tää on M päällä, eli valitaan tää M3D Ctrl pohjassa ja sitten tää M ylempi taso Ctrl Shift pohjassa. Ja nyt luodaan tähän tasomaski. Noin. Ja nyt mietitään, että missä me halutaan tän olevan M yläpuolella. No, ensinnäkin meidän pitää poistaa silleen, että se ei ole tässä, missä se on P:ssä itsessään. Eli me halutaan he pois P:n päältä. Ctrl-pohjassa valitaan P3D ja tää normaali P. Nyt se teki valinnan tuohon P:n ympärille. Sitten painetaan taas D, se resetoi meidän värit. Ja sitten valitaan tasomaski. Ja jos teillä on jo tasomaski valittuna, niin se resetoi nää toisinpäin, eli valkoinen ja musta. Sitten Ctrl D, niin me täytetään toi tasomaski meidän taustavärillä. Noin, eli toi varjo me halutaan. Nyt tänne tuli jotain muitakin pieniä varjoja. Ne me voidaan taas pyyhkiä tällä meidän normaalibrushilla. Eli väritetään nää vaan mustaksi. Vaihtakaa teidän värit X:llä vaikka musta-valkoinen. Noin, nyt on kumminkin vähän liian tumma, niin mä haluan tiputtaa peittävyyttä jonnekin 80%. Ehkä 7kin. Tai no joo, 80% on ihan hyvä. Ja tässä olikin koko logo, eli nyt te voitte tän tallettaa vaikka JPEG-muodossa ja tehkää tää millä kirjaimilla haluatte. Te voitte leikkiä tän kanssa, lisätä jotain tyyliä ynnä muuta vastaavaa, mutta näin saa tehtyä helposti tällaisen pienen 3D-efektin, jossa nämä kirjaimet menee toista sisään tälleen
ilmassa leijuin ja harjoiteltiin vähän varjojen tekemistäkin. Eli tykätkää videosta, jättäkää kommenttia ja muistakaa tilata mun YouTube-channel My Productions. Heippa!